Tervetuloa Miikan videot kanavalle uudettiin. Oh, huomenta ja se on uusi päivä ja sairaalasta herätty ja täällä oltu hereillä aika kauankin, mutta aamupala syöty ja aamu ollaan vielä tutkimusta tehty. Mut joo. Mä sain tehdä tota noin ekstra tota noin pituutta tuota johtoon, että pystyy vessaankin menee sen kautta. Vaikka tonnekin. Ja tonne. Joo ja kohta sitten menossa suihkuun, että oottamassa. Mä ootan nyt vähän vaatteita vaan, varavaatteita ja uusia vaatteita ja pääsen sitten suihkuun menemään. Joo. En kyllä. Nukuin tosi huonosti ja sille nyt ei voi mitään, mutta joo, tällaista. Nyt on suikussa käyty ja suikossa käyty ja nyt mä odottelen lounasta ja se pitäisi tulla tänne tuossa puolen tunnin päästä. Lounassa. Vettä just hain ja juotava ja hyvä. Joo, mutta ei tässä muuta vielä. Nyt tuli lounas. Katsotaan, mietitään. Tietenkin vähän mietitään. Tollanen ja jaha, hyvänäköinen. Katsotaan nyt, mitä syödään. Että ei suurin nälkä ole, mutta syödään sen, mitä syödään. Joo, tota noin. Nyt on montakin vierasta käynyt. Mun isi, mun pikkuveljet, mun pikkusisko kävi. Ja kaksi. Toi vähän tavaroa täytyy tota alakaappiin. Sitten sen jälkeen mun isoveli kävi tässä toi pienen karkkipussin. Niin. Joo, nyt aika paljon vieraita käynyt. Mut joo, tän on ollut ihan jees päivä, että kaikin puoli, että yö oli vaan viime yö oli huono, kun en saanut nukuttua, mutta toivot, että nyt taas vähän nukuttua, tänne on paremmin, mutta tänään on tullut vieraita käymään, isä, pikkuvelit, pikkusisko, eno ja isoveli, ja ne toi tällaisia kaikkea. Ei ainakaan lopu, mutta mut joo, mitäs mä voisin tässä sanoa, että keuhko kuume on löydetty ja tulehdusarvot oli sen verran korkeat, että siksi tänne passitettiin ja tässä nyt on antibiootteja annettu. Katsotaan tämän viikonlopun sitten, kun ne tässä alkaa tehomaan, niin että ainakin maanantaihin asti on täällä vielä ja katsotaan sitten että mitä edetään. Mut ei mulla muuta uutta, että tämäkin oli tämmönen lyhyt video taas, että ei tässä paljon kuvattavaa ollut niin. Juu, mutta meikä kiittää ja kuittaa.
Kiittää ja kuittaa. Juu. Juu, kiitos. Ai niin, mä tuossa ajattelin, suunnittelin vähän, että illalla vois sitten katsoa vähän jalkapalloa, kun alkaa ne kisatkin tänään, niin jalkapalloa vähän kivennäsmettä ja viinipäleitä, niin aika hyvä. Aika hyvä, hyvä suunnitelma. Tilatkaa Miikan video. 2